Joopa joo. 10. päivä marraskuuta ja torstaipäivä. Meillä on kaapit tyhjänä täällä vaimon virmalla, mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa, kun ruvetaan saamaan noita vehkeitä paikalle. Värkkäillyt noita hyllyjä tänään vähäsen tänne näin. Tuolla on vielä ruuvi, vanha ruuvin kanta tuolla alla. Tuosta pitää vähän sipaista pois. Siinä meni vinnoon, kun koira tuli ihmettelemään, niin meni leikkaus pikkusen vinnoon. Sitähän tiistelin pois, niin täytyy ottaa sitä höylällä päästä vähän pois. Asettuu paikalle. 4 hyllyä tuli siihen aamulla ja 5 hyllyä vielä pitäisi. Nämä hyllyt on ruuveilla kiinni täällä. Täytyy ottaa poraa mukaan, että näitä saa irti. Ei näitä kaikkia tarvii vaihtaa. Joopa joo! Siinäpä niitä nyt olisi vaimolle hyllyjä. Kukaapa keksisi semmoisen työmaan, ettei tulisi hirveätä sotkua. Se on aina se touhuamisen tympein vaihe, että pitää ruveta siivoamaan. Tuo on muuten vanha tuo sirkkeli. Mutta hyvin pelittää vielä AEG-vehe. Sen täytyy olla reilusti yli 30 vuotta. Mutta otetaanpas nyt ensin vähän jotakin juotavata ennen kuin lähdetään asentamaan noita paikalle. Jätkät vetää lonkkaa täällä. Pikkuu. Joopa joo. Lähdetäänpäs laittaa levyt paikalle. Perintaimaalainen kuljetustyyli. Joo, siinäpä ne nyt olis. En laittanut niitä ruuvilla kiinni. Varmaan pysyy tuolla ilmankin. Mitä jätkä? Rapsuja, kun sä tulit kerjäämään, niinkö? Ruvetaan rassoamaan vähän tätä solengia. Kokeillaan, että pysyykö siellä miten hyvin ilma tuolla renkaissa. Kyllä se luultavasti pysyy. Vähän tuli vettäkin tuolta näköjään venttailista. Joo, tosiaan menisin tuon takarenkaan tuosta irrottaa. Vie sen joku päivä korjattavaksi sitten, kun kerkiö. Tää on tämmönen vähän ikuisuusprojekti, että en tiedä milloinka valmistuu. On mukava tämän välillä rassata. Tuli niin erikoinen mutteri vastaan, että ei ollut mulla lenkkiavainta sen kokosta. Mikähänlainen systeemi tää muuten onkaan? Lähtöikö se tuo? Voi olla, että tuota ei olisi tarvinnut irrottaa ollenkaan. Se on tuommoisen putken sisässä. Nyt en kyllä tiedä. Tuli semmonen systeemi vastaan, mitä en ole ennen nähnyt. En tiedä ollenkaan, mitenkä tämä purkaantuu.
Siinä on lyötävä läpi jollakin. Kylläpä se sieltä viime lähti. Aikansa sen kanssa teutaroin. Oli vähän niin erikoinen rakenne, että en ole kyllä ennen nähnyt. Mutta erikoinenhan se on vehekin. Täältä on nämä vaimennin kumit, niin nämä on ihan murusina täällä. Ja tai ei nyt ihan murusina, mutta on niistä lähtenä paloja. Saakohan tuommosia uusia miten? En tiedä. Täytyy kysellä. Mutta nyt se on irti ja katsellaan taas vähän. Muita hommia välillä. Pannaan näitä osia vähän tähän tälle heppiin paikalle, niin ei hukkuu. Siinäpä se. Lötköttelee nyt vähän aikaa taas tämä projekti. Joopa joo. Jäi eilen kertomatta siinä taimaalaisia uskomuksia osiossa, niin semmonen uskomus, mikä piti kertoa, mutta enkä muistanut sitä sitten. Kun jos muutatte taimaalaisia taloja, sitten pitää sänkyä asetella, niin sänkyä ei saa taimaalaisen mielestä laittaa silleen, että pääpuoli on auringonlaskua kohti. Se tuo erittäin huonoa onnea kuulemma moinen asia, jos pää on kohti auringonlaskua. Se juontaa siitä se asia, että taimaista ruumiit asetellaan ennen hautajaisia. Sillä lailla. Taimaissahan ruumis on aina tuolta niin kaikkien nähtävillä siellä temppelillä. Ennen kuin se niin sitten laitetaan arkku kiinni ja ruvetaan polttelemaan sitä vainajata. Semmonen uskomus oli, mikä minun piti kertoa, mutta se jäi eilisellä videolla kertomatta. Lähdetäänpäs vähän liikkeelle. Lähdetään käymään tuolla Hapnamissa. Mennään samaa reittiä kuin silloin tulvan aikaan, siellä oli vettä. Suurin piirtein niin paljon, että hyvä kun just pääs mopolla siitä menemään. Katellaan samalla, että onko siellä päässä se tuluva laskehtinut. Se on sitä syvintä päätä siellä. Niin voi olla, että sielläkin saattaa vielä olla vettä. Täälläpä ne on menollaan nuo ruoppauskoneetkin näköjään. Alkaa olla melkein valaamista. Ja ne ei tästä eteenpäin menekään. Olisikohan se sillä lailla, että tästä eteenpäin on ajuttaja-alue. Voi hyvinkin olla paljon mahdollista, kun se raja kulkoo näillä mailla. Ne ei silloin tämän kylän koneet puutu enää eteenpäin. Se on toisen provinssin ja kaupungin asioita. Tämä laitos on se, mitä joskus tuolta riisipellotakin ihmetelty, että mistä tullaan niin musta savu.
polttaavat tiiliä tässä. Nyt ei oo kyllä tiilen poltto menossa. Tai se on niin muovinkäryllä, että taitavat polttaa noita jätteitä. Monilla on vieläkin vaan se tapa, että ne polttavat jätteensä. Kylläpä taitetaan päästä kuivin jaloin Tatnamiin. Sen verran on veenpinta laskenut. Tässä oli sen verran vettä, että oli niinku melkein ei nyt ihan polovia myöten, mutta melkein. Tässä tiellä silloin kun korkeamman tuluvan aikaan vietiin sitä samanlaista ruokatoimitusta kuin nytkin, niin tänne suuntaan. Täällä yhdellä kohdalla on pikkusen vettä. Hissukseen virtailoo tie yli. Kahlaajia, ne tykkää tämmöisistä paikoista, kun näissä aina uskentelee pikkukaloja näissä virtapaikoissa. Melkein tietää, jos näkyy noita valkoisia lintuja, mitä tuosta äsken lähti. Niin siellä tepaasteleva, niin tietää jo kaukaa, että siitä virtailoo vesi. Vesi tie yli. Täällä on ankkoja. Ei piti ajella kovasti, ne säikähtävät. Siinä on kahden putken viritys tehty vespumpulle. Tyhjentävät tuota ankkalammikkoa tuossa. En tiedä meinaavatko ne. Ei kun ne meinaavat, että tää talo tulisi tuota tuluva varasta pois. Siellä on vielä lattiolla vettä tuossa talossa. Käydäänpäs tuossa vähän matkan kahtomassa, että vieläkö täällä on tuluva hommia. Siinä oli äsken se stoppimerkki tuossa, niin siitä näkyy hyvin, miten korkealla täällä on vesi joskus ollut. Ei täällä suurempia. On nuo matalalla olevat talot tuolla, niin niissä on vielä vettä laattioilla. Tästä näkyy hyvin, että kyllä sitä aika laajalla alueella tuota vettä on. Tästä on meille semmonen just tuonne suuntaan, mihin kamera osoittaa, niin semmonen kahdeksan kilometriä muistaakseni. Jopa joo, toimitukset on toimiteltu ja lähdetään kotiin päin. Käydään vaimon firmalle viemässä toimituksen tuotot.
Mennään vaan tästä ison tien kautta. Niin. Tämä on Top Nam-kanava. Top Nam. Näkyy tulevan tuolta Tuluva-alueelta menee tulloo vettä kovalla virtauksella. Tuonne suuntaan se virtaa sitten Tsaopajajokeen. Tsaopajajokea myöten sitten vesi päätyy Ajuttajan pankkin läpi Siiaminlahteen. Tai nykyäänhän se taitaa olla Gulf of Thailand. Thaimaanlahti. Mutta Siiaminlahdesta aika monet vielä puhuu. Siinä oli rotta, eikö orava se on. Orava se on. Kato, että rotta on tiellä. Täällä ei oravallakaan ole semmonen pulleo häntä niinku Suomessa, se on paljon pienempi. Joskus luo, että rottakimpoilu. Siinä tuloo tasoon sähkömopolla. Vai näitä se on? Se ei kuule, jos kauempata sitä huuteloa tuolle. Vanhalla ukolla jo vähän huono kuulo. No nythän täällä on henkilökuntaa. Teltan lisääntyy koko ajan tuossa pumppuun asemalla. Vaikka mikään ei ole muuttunut, nyt siinä on jo 3 teltta. Ensin oli 1 teltta pitkän aikaa. Nyt on 3 telttaa. Ja tuo yksi ukko vartioi pitkän aikaa tuota pumppulaitosta, mutta nyt siellä taitaa olla 3 ukkoa sitten. Ne on niin pieniä telttoja, että ei sinne mahu kuin 1 ukko. Tai meikäläinen ei mahtuisi pitkin pituuttaa mitenkään päin tuommoiseen telttaan. On vähän niinku thaimaalaisen mitoille suunniteltu. Vaikka tuossa vammon virmalla kahvetta. Vähän niinku kahvin hammasta pakottaisi. Eipä näy enää juhlahumua täällä. Juhlat on juhlittu. Jouduin tähän tuota niin firman vartijaksi, kun tuli, niin vaimo lähti heti, sillä oli kiire tukku. Tuossa kun sitä arvioitiin, että millä korkeudella on vesi ollut, niin tuolta se sisäseinästä vaimon firmasta mittasin tuota veen korkeutta, että 1,60 metriä, mutta tästähän se näkyy hyvin näistä peltiläistä. Kyllä se on ollut korkeammalla kuin 1,60 metriä. Se on tuolla. Kuin paljon minun pään korkeudella, eli varmaan lähellä tuota niin. Kyllä se, jos se parikymmentä senttiä menee minun pää yli, niin se on jo reippaasti yli 1,90 metriä. Se ei vaan näkynä tuolla sisäseinässä tuo raja, niin rajaa niin hyvin. Se on ollut aika lähellä, ettei ole mennyt yläkerran lattialle asti. Joku kysyy, että onko taloloissa kissoja, niin siinähän semmonen oli yksi ainakin. Mä niitä kissojakin on monissa taloissa.
semmonen asia, mitä en ole muistanut kertoa tässä videolla, niin tuota sen myrkytystappauksen myötä niin vielä kolmas koira kuoli. Kao. Meidän toisiksi vanhimmainen, se valakonen koira, mikä on aina rähistämässä kaikkien kanssa. Ei tarvii rähistää enää. Jätkät! Mikäs siellä haisee? Onko sinne joku lirauttanut, onko? Onko joku lirauttanut sinne tekstiviesti, onko? Sinne on joku lirauttanut tekstiviestin, kun pitää noin haistaa. Vai olisiko ankan paskoa, kun mä siellä ankkojen seassa eilin, kun se haistelee tuota rapakaaren sisäpuolta. Joopa joo, kotosalla ollaan. Vähän tukka pystyssä ja kaikkea semmoista. Sanhän saisiko vaimo houkuteltua illaat, jos se leikkaas minun tukaa. Viimeksi ei kerennä. Pitkään vaan ihan puliittamossa. Joku tuossa kyseli, että... Tai arvel, ei se kysely. Arvel, että olisiko noissa ollut noissa hyllylöissä, niin... Semmosta vaneria, missä on vesiliukunen liima. No sehän on tämmöstä se vaneri niissä hyllyissä, mistä se on tuota niin, niin mistä se on tuota niin, niin männyt semmosiksi säleiksi. Nää kaikki viilut oli irronnut toisistaan suurimmassa osassa. Ja tämähän on tämmöstä, että täällä kun toisella puolella vaan on tää hienompi pinta ja tää takapinta on tämmöstä näin. Siinä näkyy paikattuja oksanreikiä ja kaikkia. Tää ei oo sitä kaikkein parasta vaneria, tää on sitä kaikkein halavinta vaneria. Mutta sitten ne hyllyt, mitkä on tehty tästä toisesta vanerista, missä on molemmin puolin tämmönen. Tää nyt ei hirveän kaunis oo tää takapuoli, mutta kuitenkin siinä on tuommoinen jotain erikoisempaa puuta oleva pintaviilu. Tää päällipuoli on vähän samanlainen kuin tuossa toisessakin. Niin tästä vanerista tehyt hyllyt, niin ne ei ollut moksiskaan. Pikkusen olivat vain paskasia ja tuota niin, niin pienellä pesulla selviä, taikka sitten laittaa hyllypaperit niihin tai jotain muovista pöytäliinaa tai jotain vastaavaa. Vaimo saa sen keksiä itse. Kaikkia hyllyjä ei vaihdettu. Ei vaihdettu sitten kuitenkaan, mitkä oli V-alla olleita. Mutta nyt siellä pystyy taas ruveta keräämään tavaroita hyllyille. Vaimo on nyt mennyt tuolla liikkeellä, niin se on mennyt aika pienellä varastolla, kun ei ole ollut oikein paikkaa, missä pitää. Pitkä ja tuota jääkaappikaa ei ole vielä nostettu sinne liikkeelle alas. Ei ole ollut paikalla tarpeeksi porukkaa, että olisi sen saanut nostettua. Kyllä tässä lähipäivinä on nostettava. Etittävä sitä porukkaa sinne. Mutta tietenkin ihmisillä on omat työt ja muut, niin se ei aina onnistu. Niin, ja joku kyselee, että onko tulossa uusia koiria meille nyt niiden kuolleiden koirien tilalle, niin ei tällä hetkellä ainakaan semmoinen ole, että niitä hakemalla haettaisi. Itse asiassa nuo on kaikki semmoisia koiria ollut, että tuota, ihmiset ei ole niitä pystynyt pitämään. Taikka sitten on semmoisiakin, mitä on löytynyt tuolta riisipellon kuppeilta, eikä kukaan tiedä kenen koiria ne on, niin me otettiin ne meille. Meille sitten tänne asumaan.
jos semmosia tulloo jotakin, niin saattaa tullakin, mutta jos ei tule, niin ruppaa koirat käymään pikkuhiljaa vähiin. Katsotaan nyt sitä asiaa. Ja se rullan mitta kätkökin löytyi. Onneksi löytyi, kun tuossa hyllyhommassa niin näitä tarvii. Nyt on 5 metrin mittaa ja 10 metrin mittaa ja 3 metrin mittaa ja vaikka minkä näköistä mittaa. Mittaa koko kasaa. Minä olin tehnyt aika ovelan piilotuksen niille rullamitoille tuonne, kun mä olin kasannut ämpäreitä tälleen päällekkäin. Niin siellä alimmaisessa ämpärissä oli rullamitat ja ruuvimeisseleitä. Niin enpä ihan heti arvannut sieltä kahtoa. Joku arvelee, että ne jossakin vaiheessa tullaan vastaan, mutta kyllä minä ihan kahtelemalla kahtelin. Eilen vaikka tossa päivänä, kun minä ne löysin sitten. Löysin sitten viimeksi. Vielä on joitakin työkaluja. On katteissa. Minä tuossa vähän mietin, että noista vanereista kun jäi tuommoiset luirut. Mitähän ne on, 45 senttiäköhän ne on. Jotakin sinne päin. Niin niistä saisi kyllä hyvän tuonne, kun tekisi tuonne noin, tuolla takaseinustalla, niin siellä on vielä tuolla ylhäällä yhden hyllyn paikat tuolla, niin kuin ylimääräiset, niin kuin on täälläkin puolella. Niin tuohon voisi laittaa tuonne ylös yhden hyllyn ja pitää se aina niin kuin tyhjänä. Ja sitten kun tulvanvaaraa, jos ja kun tulee, niin voisi sinne sitten kerätä noita kaikkia koneita ja nimenomaan just noita rullamittoja ja kaikkia, mitä pitää nostaa ylös. Sinne mahtuisi aika paljon. Nyt kun se on ollut vähän semmoista, että vaikka tuo tulvahylly, missä tuo kompura on tuolla takana, niin on, niin ei synnykään kaikki mahu. Ja saattaa tulla painoakin liikaa, jos rupeaa kaikki kasaamaan sinne, niin noista kun tekisi jotakin rautoja tuonne vielä tälleen poikittain, että ne ei lerpota ja tekisi semmoisen niin sanotun tyhjä hyllyn sinne, niin sinne olisi nopea nostaa. Tikkailla joutuisi tosiaan nostamaan, se on niin korkealla, mutta se olisi hyvä, niin sitten olisi kaikki nämä tulvan alta siirretyt vehkeet, niin ne olisi niin kuin yhdessä paikassa. Nyt kun minä olen nostellut niitä vähän yhtä tuonne, niin mihinkä vaan mahtuu, kun tahtoo olla täyttä noilla hyllylöillä, niin niin siinä aina käy, että saattaa mennä seuraavaan tulvaan asti ennen kuin jotakin sieltä löyvät. Mutta semmonen ajatus heräsi, että tärräyttäisikö sinne semmoisen hyllyn noista. Mutta katsotaan. Tuossa kävi vähän vieraita ja jäi tämä videon loppu nauhoittamatta tuossa alkuillasta. Kello alkaa kohta olla jo 8:30. Mutta joutaahan ei siinä mitään. Tuossa kahtelin noita kommentteja, niin ne tuolla YouTubessa jotenkin oudosti nämä kommentit, kun mä katson täältä YT-studiosta, niin kun mä katson kommentit, niin sinnepä ei tulekaan kaikki, sitten kun tuolta ilmoituksien kautta, sitten kun menee tänne kommenttiosioon, niin sinne tippuu pikkuhiljaa jotakin. Saattaa olla niin kuin tässäkin nyt oli 21 tuntia sitten ja yksi päivä sitten tulleita kommentteja, mitä ei vielä niin kuin esimerkiksi aamulla ollut siellä näkyvissä ollenkaan. En tiedä, onko ne sitten semmoisia kommentteja, että ne kulkee jonkun YouTuben tarkastuksen kautta tai jotakin, että ne otetaan johonkin
tarkempaan syyniin siellä. En osaa siihen sanoa, mutta niin niitä vaan ilmestyy. Päivän kahdenkin vanhoja kommentteja joskus ilmestyy. Että elikkä ihmetelkö, jos tuota joskus tullaan vähän myöhässä noita vastauksia. Pyrin kyllä vastaamaan kaikkiin kommentteihin, mikä vaan suinkin näkyville tulloon. Ja joitakin kommenttejahan tietenkin häviääkin. Jos siellä YouTubeen algoritmissa ja kun ne tarkastelee niitä kommentteja, niin siellä on tiettyjä joitain sanoja. Ja monesti semmosia kommentteja, missä on jotain linkkejä. Ulkopuolisia, YouTubeen ulkopuolisia linkkejä, niin ne tahtoo hävitä jo ennen kuin meikäläinenkään kerkee niitä näkemään. Niistä jää tänne jälki kyllä. Jälki kyllä, ja tiedän, että siellä on semmosiakin kommentoijia, että on asiallisia kommentoijia. Kommentoijia eikä mitään, että ei olisi pitänyt niin kuin poistua sen kommentin, mutta se vaan sieltä YouTubeen algoritmi päättää, että tämä on nyt semmoinen kommentti, että tämä ei voi näyttää, niin se ei näy sitten minullekaan. Monesti näkyy niin kuin tuota lähettäjän nimi, vaikka nimimerkki, ja sitten näkyy se pari kolme ensimmäistä sanaa siitä kommentista, mutta sitten kun painan sitä kommenttia, niin siinä lukee, että kommentti ei ole enää käytettävissä. Tietenkinhän siinä on semmoinenkin mahdollisuus, että kommentoija itse on kirjoittanut vaikka jotakin väärin ja se on poistanut ja kommentoinut uudestaan, mutta kyllä suurin osa on näitä YouTube-algoritmin ritmin poistamia kommentteja. Joo, tosiaan se oli ikävä tappaus, että se valakonenkin koira, Kao nimeltä, Valakonen suomeksi, niin sekin siirtyi sinne koirien taivaaseen nyt. Se oli aika vanha koira ja vähän omalla tavallaan heikossa kunnossakin jo, niin se voi olla, että se ei sitten elimistö enää kestänyt sitä myrkytystä, vaikka se sitten ensin se selvisi siitä. Mutta se sitten löytyi tuolta maantien reunalta kuolleena. 3 on nyt sitten saldo tässä Savotassa. Mikä on ikävä asia tietenkin. Mutta ei tässä nyt oikeastaan ihmeempiä ole tälle iltaa enää. Minun täytyy ruveta videoeditointihommiin. Huomenna pitäisi lähteä käymään Antongissa asioilla. Yllätys, yllätys, paperiasioita hoitamaan, niitä tässä maassa kyllä riittää. Moni sanoo, että Suomi on byrokraattinen maa, mutta ken on kokenut tämän taivaan byrokratian, niin tietää sen kyllä hyvin, että Suomi ei ole varsinaisesti etes pikkusen byrokraattinen taimaahan verrattuna. Mutta me palaillaan asiaan. Tämä oli tämmönen video tälle päivään ja ihmetellään huomenna lisää. Niin, ja vaimokin vähän leikkasi tuota mun tukkaa. En kerännyt vielä käydä suihkussa. Se voi olla vaikka mihin suuntaan sotkussa vielä, mutta kyllä siitä nyt ainakin lyhkäsempi tuli. Meillä on aina kun vaimo leikkaa, niin sitten aamulla on semmoinen tarkistus, että minkälainen siitä tuli. Ja monesti siellä sinne jää aina pari töyhtyä johonkin paikkaan, mutta ne sitten paikataan aamulla. Kun ei olla ammattilaisia tässä tukanleikkuun hommassa, niin se käy vähän niin ja näin, mutta minulle kelepo. Ihan hyvä siitä sitten loppujen lopuksi tulla. Mutta tosiaan, palaillaan asiaa ja ihmetellään huomenna lisää. Tälle päivää, se on moro.